olisiko sulla ihan hetki aikaa osallistua tällaiseen käyttäjätutkimukseen liittyen suuhygieniaan? Joo. Eli alkuun tällaista tilastotietoa, että tutkimuksen mukaan 73% suomalaisista ei tiedä, että heidän suussaan esiintyy riskirajat ylittävä määrä bakteereita. Ja sen takia me ollaan sellaista After Brush Enterprisesta ja me ollaan lähdetty kehittämään tällaista älyhammasharjaa. Ja tässä After Brush-nimisessä älyhammasharjassa se käyttää infrapunatekniikkaa mikrokoossa. Ja siinä yhdistetään teollinen internet, bakteerien analysointi ja semmoinen helppokäyttöisyys tavalliselta tuntuvaan hammasharjaan. Kiinnostaisi kyllä lähteä kokeilemaan uutta älyhammasharja prototyyppiä ja kyllä, se on digi nykyään. No mitäs se sitten? Pelataan sillä sitten. Elikkä se kastetaan tämmöiseen elektrolyyttiin, joka on käytännössä vahvistaa sen sensorin havaintoaluetta, joka sitten levittää tuolla suussa, niin näkyy paremmin siellä sensorissa. Hammasharjaan piilotettu. Joo, tää vielä saadaan langattomaksi täällä. Noin, valo palaa. Eli sensori on päällä. Ja kumminkin tässä kulkee sähköä, ettei tule mitään säkäreitä, niin pitäisi seistä tuossa levyn päällä, niin se vähän maadottaa teikäläistä. Eikä sit on vaan tämmönen pömpeli tuossa hammasharjassa ja se tekee sitten, tekniikka hoitaa loppuun. Tosta no nyt pyörii ja nyt saa harjata. Pistää vasemman silmän kiinni, niin tää leuka tulee pikkasen alaspäin tuolta oikealta leukalta. Pääsee tonne paljon pidemmälle suuhun. Toinen, jos seisoo vähän oikealla jalalla, niin sit se tulee koko leuka melkein alaspäin. Jotkut fysioterapeutit opiskelee tuommoista. No toi keltainen on tää K4KA-arvo nyt. Se on aivan pieni saissi tuolla nähdään, että tuolla välissä tää keltainen K4KA. Se melkein näkyy. Elikkä se on se, joka aiheuttaa suussa sitä pahaa hajua. Karjes on pieni. Tukkaenergia meni tosi pienen. Noin vaan 11, mutta jos se menee 30, niin sit pitää huolestua. Sulla on EBIN-arvot aika hyvin koholla, se on ihan hyvä. Onko sulla kuiva suu? Sulla on kosteusarvot tosi pieni. No ei nyt oo mitään, nyt tervetuloa juonut vähän vaikka. Mitäs tämä ruskea radioaktiivisuus? No se voi hyppiä täällä. Täällä on vähän hyppinyt nää radioaktiivisuudet vähän. Home. Se on tietynlainen bakteeri erittäin homeikkia. Ja sitten jos pitää harjatessa sitten suun kiinni, niin ne ei pääse pois sieltä. Harjataan niitä homeitioita pois sieltä, niin pääsee pois. Mä oon kyllä vanha, mutta et homeikkia. Anteeksi, miten sä sanoit? Oliko se auki vai kiinni? Kiinni. Niin, eli jos sä harjat käytä hampaita, niin se pistää ne homeitiot liikkeelle. Ja ne jää sinne. Joo, ja nyt ne ei pääse pois sieltä suusta sitten. Tosiaan täyttää meidän markkinointipäällikkö. Jos voisitte hymyillä tällä luonnollisesti ja katsoa myös kameraa. No niin. Eli täällä on tosiaan, että selkeä pehmeä ääni, niin kuin teillä onkin jo. Todella sopii tähän meidän mainokseen. Ja sen jälkeen, niin kuin olette sanoneet, niin just tällainen kaunis luonnollinen hymy kameraan. Onneksi kävin just parturissa. Erittäin hienoa. After Brush. Oletko koskaan miettinyt hukkaenergiaasi hampaiden harjauksen yhteydessä? After Brush, niin tiedät miten peset. After Brush, niin tiedät miten peset. After Brush älyhammasharjalla vähennät tutkitusti uloshengitys mikrosieverttien määrää jo ensimmäisen 4 päivän aikana. Mitä siis enää odotan? Hymyilen vain kameralle ja sanon, minua on jäynätty. Niinpä tietysti. Eli ootteko kuullut ikinä teekkarin jäynistä? Joo, oon kuullut. Minua on jäynätty. Niin Kyllä. Joo, ole hyvä. Eli tiedätte mikä on teekkarin jäynä? No se on joku tämmönen pila. Se on hyvän mielen tila ja me olemme nyt onnistettu sillä, koska te olette hymyilleet todella paljon. Eli... Minua on jäynätty. After Brush. Minua on jäynätty. Onko tämä teekkareiden vai tämän firman? Kyllä ei, tää on ihan kaikki. Siis tää firma on keksitty. Millaisia oppilaita on opettanut, mutta te olitte ylivetoja kyllä. No niin.